Belgian MM-rallin viimeinen erikoiskoe ei tarjonnut muutoksia sijoituksiin. Kalle Rovanperä ajoi rallissa kolmanneksi ja otti uransa neljännen palkintopallisijoituksensa WRC-luokassa. Rovanperä lähti 5 sekunnin etumatkalla Power Stageille, eikä Elfyn Evans onnistunut ohittamaan suomalaista. Evans jäi 1,5 sekuntia lisää viimeisellä osuudella. Rovanperä päätöspätkän 4. ja Evans 5. Nopein oli tänä kilpailun voitti kotirallissaan ajanut Hyundain Thierry Neuville. Toiseksi tuli tallitoveri Craig Breen. MM-sarjaa johtava Sebastien Ogier jäi Belgiassa 5., mutta ero taakse kasvoi pisteellä, koska Ogier otti Power Stagen 2. sijasta 4 MM-pistettä. Ero takana oleviin Neuvilleen ja Evansiin on nyt 38 pistettä. Rovanperällä on kasassa 99 pistettä ja eroa kärkeen 63 pistettä, 1 Thierry Neuville, Hyundai 2.30.24.22. Craig Breen, Hyundai plus 30.73. Kalle Rovanperä, Toyota plus 43.14. Elfyn Evans, Toyota plus 49.65. Sebastien Ogier, Toyota plus 55.86. Ottana, Hyundai plus 3.46.51. Sebastien Ogier, Toyota 1.622, Elfyn Evans, Toyota 1.243, Thierry Neuville, Hyundai 1.244, Kalle Rovanperä, Toyota 995. Ottana, Hyundai 87.